päivästä. Kiitos elämän lahjasta ja kiitos, että sä kannattelet meitä jokaista meidän solua tälläkin hetkellä. Kiitos joka ikisestä ihmisestä, kenestä sä oot tuonut tänään tänne Suhelle ja jotenkin sä näet meidän kaikkien niin kuin tarpeet ja toiveet ja kivut ja jotenkin me rukoillaan, että sä voisit tulla kohtaamaan meitä jokaista niissä, mutta tässä hetkessä me rukoillaan ja pyydetään sitä, että me voitaisiin nostaa meidän katseet niidenkin yläpuolelle ja keskittyä vain ylistää sua. Oo ylistetty, rakas Jumala. Jees, nostaa ylös. Lauletaan yhdessä. Isä meidän, pyhitetty olkoon nimesi sun. Isä meidän, pyhitetty olkoon nimesi sun. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi päällä maan, Isä taivaan. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi päällä maan, Isä taivaan. Isä meidän, pyhitetty olkoon nimesi sun. Isä meidän, pyhitetty olkoon nimesi sun. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi päällä maan, Isä taivaan. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi päällä maan, Isä taivaan. Sinun on voima, sinun on kirkkaus ja sinun on kunnia. Sinun on voima, sinun on kirkkaus ja sinun on kunnia. Sinun on voima, sinun on kirkkaus ja sinun on kunnia. Sillä sinun on voima, sinun on kirkkaus ja sinun on kunnia. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi päällä maan, Isä taivaan. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi päällä maan, Isä taivaan. Sillä sinun on voima, sinun on kirkkaus ja sinun on kunnia. Sinun on voima, sinun on kirkkaus ja sinun on kunnia. Sinun on voima, sinun on kirkkaus ja sinun on kunnia. Sinun on voima, sinun on kirkkaus ja sinun on kunnia.
sun rakkautta. Ei mihinkään voi verrata. Kun päälle maan tulit kaiken antamaan. Ahdingosta sun rauhaa ei voi horjuttaa. Raunioista rakentaa voit kaunistaa. Kolmas päivä todistaa, ei kuolemaa viedä voi sun voittoa. Ei kuolemaa viedä voi sun voittoa. Sun nimesi on voima heikkouteen. Tuo tyhjä hauta toivon sydämeen. En muuta tarvitse, Jeesus riittää. En muuta tarvitse, Jeesus riittää. Sun tekosi on häpeäni suurempi. Mun velkani pois pyyhitty ikuisesti. Kolmas päivä todistaa, ei kuolemaa viedä voi sun voittoa. Ei kuolemaa viedä voi sun voittoa. Sun nimesi on voima heikkouteen. Tuo tyhjä hauta toivon sydämeen. En muuta tarvitse, Jeesus riittää. En muuta tarvitse, Jeesus riittää. Sun nimesi on voima heikkouteen. Tuo tyhjä hauta toivon sydämeen. En muuta tarvitse, Jeesus riittää. En muuta tarvitse, Jeesus riittää. Sun uhrauksesi todistaa suruttasi, suruttasi. Kun sydämenä kannoit mun häpeäni, häpeäni. Sun uhrauksesi todistaa suruttasi, suruttasi. Kun sydämenä annoin mun häpeäni, häpeäni. Sun uhrauksesi todistaa suruttasi, suruttasi. Kun sydämenä kannoit mun häpeäni.
Jeesus riittää. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. So help me find a way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Help me know you are near. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Your name and dominions of powers and precisions, your name stands above them all. Your angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom and if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen, and the angels cry, holy, all creation's cries, holy, you are lifted high, holy,
Kiitos Isä, että sä oot pyhä. Sä oot pyhä ikuisesti. Sä olit pyhä aikojen alussa, sä oot sitä nyt ja sä oot sitä aikojen loppuun asti. Kiitos sä sun pyhyydestä. Se on jotain, mitä me ei voida ikinä käsittää täydellisesti. Mutta jotain pieniä hippuja voin siitä nähdä, kokea. Kiitos Isä, vaikka sä oot niin pyhä. Me saadaan silti lähestyä sua. Me epätäydelliset ihmiset, jotka ollaan rikottu sua vastaan. Me ollaan tietoisesti rikottu sua vastaan. Silti me saadaan sun poikas ristintyön kautta tulla sun lähelle. Sun pyhien kasvojen eteen. Ja laulaa vaan, että holy forever. Sä oot pyhä. Sä oot meidän Jumala. Sä oot suurin. Sä oot korkein. Sä oot kaiken ylistyksen arvoinen. Me ei voida koskaan korottaa sua liikaa. Koskaan ihmetellä liikaa sun pyhyyttä. Ihmetellä sun hyvyyttä, sun oikeudenmukaisuutta, sun armoa. Kiitos sä siitä, että sä lähetit sun ainoan poikas maan päälle. Kärsii ristin kuoleman sen takia, että me ollaan rikottu sua vastaan, koska sä rakastit meitä niin paljon, että sä halusit avata tien meille uudestaan sun luokse. Kiitos Isä siitä armosta. Kiitos, että me saadaan kaikki meidän synnit anteeksi. Me saadaan olla sulle kelpaavia, vanhurskaita, sulle kelpaavia ihmisiä. Kiitos Isä sun suuruudesta. Kiitos sun hyvyydestä. Kiitos, että me saadaan tänään olla seurakuntana koolla sun nimessä. Sinua tää Suhen sunnuntai ja kaikki mitä täällä tänään sanotaan ja puhutaan. Jokainen kohtaaminen, jokainen ajatus, jokainen laulu. Kiitos Isä, että sä kuulet myös meidän yhteiset rukousaiheet. Tuodaan seurakunta jätetyt rukousaiheet Jumala eteen. Mä luen nää ja rukoillaan näiden puolesta yhdessä. Me rukoillaan ihmissuhteen puolesta. Me rukoillaan lapsihaaveen puolesta. Me rukoillaan vaimon jaksamisen ja avioliiton puolesta. Me rukoillaan ihmissuhteissa eheytymistä. Me rukoillaan perheelle terveyttä. Me rukoillaan sen puolesta, että Jumala vetäisi puoleensa henkilöä, joka on tullut ensimmäistä kertaa Suhelle. Me rukoillaan varjelusta lapselle ja terveyttä koko perheelle. Ja me rukoillaan siunausta Suhen pastoriperheelle. Kiitos sä, että sä näet nämä kaikki aiheet. Kiitos, että sä oot kaikkien tilanteiden yläpuolella. Sä oot ihmissuhdeongelmien yläpuolella. Sä oot sairauksien yläpuolella. Sä oot kaikenlaisten vaikeuksien yläpuolella. Mikään meidän elämässä oleva vaikeus tai hankaluus ei ole iso sulle. Se on hyvin pientä sulle. Me pyydetään, että sä tuut näihin tilanteisiin. Sä muutat ihmisten elämiä konkreettisella tavalla. Me pyydetään, että sun tahto tapahtuu. Me tiedetään, että se, miksi näitä asioita, huonoja asioita meidän elämässä, minkä puolesta me rukoillaan, on sitä, että sun tahto ei vielä tapahdu täällä maan päällä niin kuin se tapahtuu taivaassa. Taivaassa on kaikki jo täydellistä. Täällä ei. Me vaan pyydetään, että sun tahto saisi tapahtua. Me pyydetään, että sä voit parantaa, sä voit eheyttää, sä voit tuoda perheitä yhteen. Kiitos Isä, että sä muutat elämää. Tapahtukoon sun tahtos. Sitä me rukoillaan. Kiitos myös kaikista muista rukousaiheista, mitä ei sanottu ääneen, ja me rukoillaan niidenkin puolesta. Kiitos, että sä näet kaiken. Sä näet sen pienenkin aiheen, mikä meistä kullakin saattaa olla, mitä me ei sanota ääneen. Sä tiedät jo, mitä me tarvitaan, ennen kuin me edes osataan sulta pyytää. Kiitos Isä sun suuruudesta, sun hyvyydestä, sun uskollisuudesta. Ja koko seurakunta sanoi, Aamen, Aamen. Hei, lämpimästi tervetuloa Suhen sunnuntaihin. Mä oon Dani, yksi tämän seurakunnan vapaaehtoisista. Juonnan tänään. Tosi kiva nähdä näin paljon porukkaa täällä. Ei ole penkeissä hirveästi edes tilaa. Ihan mahtavaa. Onko täällä joku, joka on ihan ensimmäistä kertaa Suhella tänään? Nosta rohkeasti sun käsi ylös. On monta! Annetaan isot aplodit meidän ensikertalaisille. Kiva, että olette uskaltautunut tulemaan tänne. Voitte ottaa ihan rennosti. Te olette perheen keskellä. Jumala rakastaa sua just sellaisena kuin sä oot. Riippumatta siitä, mitä sä oot tehnyt viime viikolla tai viime kuussa. Sä oot tervetullut seurakuntaan. Kiitos, että oot tullut tänään.
Yes. Hei, kiva olla teidän kanssa tosiaan tänään täällä. Mä olin muutama viikko sitten Japanissa työmatkalla ja mä rakastuin siihen maahan. Se oli ihan sairaan hieno. Onko täällä Japanin faneja muita? Missä on Joel? Mä tiedän ainakin, että hän on yksi heistä. Se oli ihan sairaan siisti maa. Se oli kaunis maa ensinnäkin ja siellä oli kivoja ihmisiä ja hieno kulttuuri sellainen. Kumarreltiin toisillemme siellä aina ja se on siisti kunnioituksen kulttuuria. No tietysti ruoka on aika kova juttu Japanissa. Se on hyvää kalaa, sushia, kanaa, kaikkea hyvää ja terveellistä. Just mun ruokavaliota. Ja yksi asia mulla on vaan aina ongelma ollut tämän japanilaisen ja aasialaisen ruoan kanssa yleiseksikin, eli sitä pitää syödä puikoilla. Se on mulle ongelma. Mä myönnän seurakunnan edessä, mä en ole hirveän hyvä syömään puikoilla. Onko täällä muita kohtalotovereita? Oi, kiusallisen vähän käsi. Okei. No mä myönnän nyt tässä seurakunnan edessä, että mä oon just se ylimielinen länsimaalainen, joka menee aasialaisen ravintolaan ja pyytää haarukan, kun mä oon niin huono syömään puikoilla. No ehkä mä pikkuhiljaa opin siihen, mutta mulla tuli tämän takia se Japanissa sellainen vähän hankala tilanne. Mä mentiin sellaiseen hienoon ravintolaan, niin kuin todella hieno ravintola, missä oli niin kuin isot lasiset ikkunat ja siellä näkyy joku japanilainen puutarha ja vesiputouksia ja kaikkea. Ja ne henkilöt siinä lounaalla niin oli erittäin korkea-arvoisia ihmisiä tai korkeissa asemissa olevia ihmisiä. Ja meillä oli 7 ruokalajin lounas ja aikaa syödä 1 tunti. Eli voitte kuvitella, että sitä ruokaa tuli niin kuin, just kun ehdit edellisen syödä, niin tuli lisää ja mä olin silleen, että ai vitsi, nyt mun pitää syödä puikoilla. Et siellä mäkään en kehannut pyytää haarukkaa. Sen verran käytöstapoja mullakin oli. Niin se oli haastavaa, eli sitä ruokaa tuli ja siellä mä sitten niillä puikoilla yritin jotenkin jostain sienikeitosta jotain pieniä sienenpalasia ja noukkia ja riisijyväsiä sieltä. Ja se oli aika haastavaa, mutta jotenkin mä siitä selvisin läpi ja en aiheuttanut sellaista pahennusta liikaa ainakaan. Mutta tämän tarinan opetus on se, että sellaiset taidot, mitä me voidaan tarvita elämässä myöhemmin, ne kannattaa opetella ajoissa. Se on sellainen, mikä mulla jäi tuosta käteen. Ja myöhemmin sitten Suomessa mä mietin tätä opetusta, niin mä tajusin, että tämä itse asiassa soveltuu aika hyvin myös meidän kristilliseen elämään. Eli meillä on myös kristillisessä elämässä monia sellaisia taitoja, mitkä on hyvä opetella ajoissa. Esimerkiksi Raamatun lukeminen on hyvä esimerkki siitä. Mulla tuli mieleen, kun mun lapsena yksi vanhempien ikäinen kaveri niin antoi tosi hyvän neuvon silloin, että hei Dani, että kannattaa opetella ajoissa lukea Raamattua, koska myöhemmin sulla tulee sellaisia vuosia, milloin sä oot kiireinen hyvin todennäköisesti. Silloin sä et tule aloittaa sitä. Eli aloita Raamatun luku ajoissa. Ja se on muuten tosi hyvä neuvo. Täälläkin on tosi monia nuoria tyyppejä, niin kannustan tähän. Toinen esimerkki rukous. Kannattaa opetella ajoissa rukoilemaan. Sitten kun sulla on ruuhkavuodet ja lapset roikkuu molemmissa jaloissa ja pomo on töissä vaikea, niin silloin sä et tule aloittaa sitä. Lista voisi jatkaa antaminen, lepopäivän pitäminen, paastoaminen. Kaikki asioita, jotka kannattaa opetella ajoissa. Joten tämä on sellainen ajatus, jonka mä haluan tänään meille kaikille jättää tuonne takaraivoon muhimaan. Mutta hyvä, tänään meillä on tulossa hieno päivä. Meillä on tulossa Toni, yksi meidän seurakuntalaista, ensimmäistä kertaa saarnaamaan. Se on aplodiarvoinen juttu. Mä odotan ainakin innolla saarnaa. Siitä on tulossa varmasti hyvin mielenkiintoinen. Mutta sitä ennen me voitaisiin päästää lapset vielä mielenkiintoisemman ohjelman pariin, eli heidän omaa lastenohjelmansa. Tulisitteko lapset tuonne käteni osoittamaan suuntaan eteen, niin siunataan teidät vielä tuonne omaan ohjelmaan ja seuraavaan viikkoon. Voidaan vaikka nostaa meidän kädet ylös, jos se tuntuu hyvältä. Kiitos Isä näistä lapsista. Kiitos, että sä tunnet heistä jokaisen. Siunaa tänään nuo lasten tilaisuudet. Siunaa jokaista sinne osallistuvaa, niin lapsia kuin sitten vetäjiäkin. Siunaa näitä lapsia ensi viikolla arjessaan, missä he menevätkin. Kiitos, että sä oot heidän jokaisen kanssa. He saa aina luottaa siihen, että he ei ole koskaan yksin, vaan sä oot heidän kanssaan. Kiitos sä lapsista.
Ja koko seurakunta sanoi, aamen, aamen, lapset voitte mennä. Mahtava juttu. Voisi antaa aplodit lapsille muuten myös. Hyvä. Sitten muutama infojuttu vielä tähän ennen kuin mennään eteenpäin. Alpha Connect Night on huomenna kello 18 täällä Suhella. Mä sain tähän niin hyvän mainoslauseen, että mä vaan luen suoraan tämän mainoslauseen, minkä mä sain. Eli jos etsit paikkaasi seurakunnassa, on Alfa-ilta hyvä mahdollisuus inspiroitua, oppia lisää Alfa-tiimin palvelutyöstä sekä evankelioinnista. Eli kannattaa tulla huomenna kello 18 paikalle. Sitten muistutus itsetuntemusryhmien ilmoittautumisesta, eli omat ryhmät on tulossa oliko se keväällä? Joo, sekä miehille että naisille. Eikö nyt mä muistin väärin? Joo, pahoittelut tästä. Eli ilmoittautuminen on nyt auki, näin se oli. Mikä se alkoi keväällä? Alfa alkaa keväällä. Joo, mä sekoitin siihen. Ilmoittautuminen on nyt auki. Suhe.net nettisivuilla. Naisten itsetuntemusryhmä ja miesten itsetuntemusryhmä. Naisten ryhmä alkaa maanantaina 28.10. ja miesten ryhmä alkaa sitten torstaina 31. päivä 10. Sitten operaatio Joululapsi tulee taas. Ai, että ihan mahtava juttu. Eli konsepti on se, että otetaan tuolta ylhäältä, siellä on sellaisia tyhjiä paketteja, mitkä voisit täyttää ja tuoda takaisin tänne, ja sitten se lahja lähtee tuonne sellaiseen maahan, missä on sellaisia lapsia, jotka ei välttämättä saa mitään muita lahjoja. Eli valtavaksi siunaukseksi heille. Tänä vuonna kohdemaat on Romania, Moldova ja Ukraina. Eli jos yhtään koet tätä, että tämä voisi olla hyvä juttu, niin ota mukaan tuolta sellainen laatikko tuolta ylhäältä. 24.11. asti on aikaa palauttaa se tänne takaisin. Hyvä. Joo, sen mä voisin vielä sanoa, että jos sulla on jotain, mitä haluaisit jakaa seurakunnalle, niin tuu kertoa tämän tilaisuuden aikana siitä Juanille. Niin saat siitä ohjeet, miten sitten eteenpäin. Hyvä, kerätään vielä vapaaehtoinen rahalahja. Me täällä Suhella halutaan olla kannustamassa meitä kaikkia anteliaaseen elämään. Me uskotaan, että kun me annetaan, niin me saadaan. Ei ehkä sillä tavalla, miten voi sekana ajatella, että kun mä annan 10, niin sitten mä myöhemmin saan jostain 10 takaisin. Ei näin, mutta me uskotaan, että kun me annetaan, niin se kehittää meitä ihmisinä. Se muuttaa meitä paremmiksi siinä mielessä ainakin, että se laittaa meidän prioriteetit jotenkin oikeaan järjestykseen. Se myös kun me annetaan, niin se kääntää meidän jotenkin katsetta meistä itsestämme kohti muita, mikä on tosi terveellistä ja hyväksi meille. Joten mahtavaa, jos voit olla antamassa. Jos haluat olla seurakunnan työhön antamassa, niin tuolla mun takana on ohjeet siihen, miten voit olla antamassa. Hyvä. Sitten perinteinen 60 sekuntia chit-chattia kaverin kanssa. Voit vaikka kysyä, että mitä kuuluu, ja kysyä, että ootko sä hyvä syömään puikoilla. No niin, lämpimästi tervetuloa kaikki. Ollaanko me? Yes. Lämpimästi tervetuloa kaikki. Ihana kun saadaan kokoontua. Kuinka monta hyviä puikkola-syöjää täällä on? Jonkin verran? No niin, hei vitsi. Pitäisi tehdä täällä joku kurssi, miten syödä näillä. Kiitos Dani juonosta, kiitos bandi. Mun nimi on Juan Gomez. Palvelen täällä pastorina ja
mulla on tänään se mahdollisuus myös esittää meidän puhuja. Mutta ennen sitä halusin tuoda teitä vähän kontekstiin, että mistä on kyse ja kuka sinä sanot minun olevan. Ei se ole kysymys, joka mä teen teille, mutta kysymys, joka Jeesus esitti opetuslapsille. Ja se on kysymys, joka on tosi tärkeä pidä mielessä. Tämä on sarja, joka aloitettiin viime viikolla ja tuli kantamaan meitä siihen joulukuuhun asti, joten on semmoinen, joka uskomme ja rukoilemme sen puolesta, että voisi olla jotain, joka puhuttaa jokainen meistä ja sen kautta voitaisiin saada parempi kuva siitä, kuka Jeesus on. Se ajatus siinä on se, että jokainen meistä kantaa jotain, joka voidaan antaa eteenpäin. Ja sen avulla me voidaan yhdessä oppia tuntemaan paremmin, kuka Jeesus on. Itsellä on ollut niin kuin tämmöinen prosessi, missä tietyt asiat, jotka käy läpi tällä hetkellä elämässä, on vienyt mua siihen pisteen, että pitäisi kysyä itseltäni, että mikä on se kuva, mitä mulla on Jumalasta juurikin nyt, kun asiat menee ehkä niin kuin eri tavalla kuin mitä itse ajattelin. Ja on tosi tärkeää, että me pysäytetään ja katsotaan, että onko tämä oikeasti jotain, joka perustuu Raamatuun. Onko tämä kuva, mitä mulla on Jeesuksesta. Onko tämä, mitä mä sanon Jeesuksesta, jotain, joka aidosti Raamattu mulle sanoo. Tai onko se vaan jotain, joka ehkä maailma heitä, koska maailma puhuu myös Jeesuksesta. Se voi sanoa ihan mitä on. Mutta kuinka tärkeää on se, että meillä on Jumalan sana, joka avaa meille, kuka hän on. Mutta sitten Jumalan sana, kun me kuljetaan meidän elämässä, se tulee niin kuin myös sovelluksen. Ei se ole pelkästään jotain teoriaa, joka elää jossain kirjassa, mutta se on todellisuus, johon jokainen meistä on kutsuttu mukaan. Siinä voit oppia tuntemaan Kristuksen. Ja se, mistä on kyse näillä viikolla, on se, että me avataan meidän seurakuntalaisten avulla, mikä on se kuva, mitä meillä on Jumalasta. Kuka me sanomme Jeesus olevan. Jokainen viikko tulee yksi eri aihe, joten tervetuloa mukaan. Ja tänään meillä on Toni Lehtimäki, joka tulee puhumaan meille. Toni ei ole koskaan ollut tässä lavalla, joten muutama vinkkiä teille. Yksi, kannattaa hymyillä. Se auttaa meitä sarmaan, se on todistettu. Toinen asia on se, että hei, Toni on ollut kuitenkin siellä meidän lasten tiimillä. Hän on opettanut meidän lapset ja se on pitänyt niitä kasalla, joten kyllä sulla on siihen ihan kaikki, mitä tarvitset. Ja vielä sen lisäksi Pyhä Henki toimii Tonin kautta ja se on meille niin kuin paras lahja. Joten odotamme innolla, mutta tehdään niin, että arvostuksena myös rukoillaan Tonin puolesta yhdessä. Sopiiko? Ei kukaan vastannut, mutta oletan, että sopii. Jeesus, kiitos Tonista ja kiitos siitä, että tänään saamme hänen kautta kuulla, kuka sinä olet, Jeesus. Ja ilmestyy meidän keskellä, puhu hänen kautta ja kiitos siitä, että hän saa olla varmaan siitä, että Pyhä Henki sä inspiroit ja sä puhut ja sä todistat hänen kautta. Olkoon sinulle kaikki kunnia ja olkoon jokainen sana Jeesus semmoisia, jotka rakentaa meidän elämää ja anna meille parempi kuva siitä, kuka sä oot. Sinun nimessä, aamen. Toni, tervetuloa. Annetaan hänelle vielä isot aplodit. Laitetaan vielä setappi kuntoon, niin ja äänikin kuuluu ihan kivasti. Otan vielä vähän taaksepäin tätä, ei ainakaan lähde kiertämään, enkä kaadu sitten lavalta ulos, jos satu tipahtamaan tuohon noin. Jes, no niin. Muistiinpanot esille ja Raamattu esille. Itse asiassa täytyy myöntää, että aika harvoin tulee käytettyä tätä Raamattua nykyään niin kuin tekstimuodossa, että nykyään niin hyvin pitkälti menee tuolla digilaitteella myöskin sen takia, että sen saa zoomattua sen tekstin, eli ikä alkaa pikkuhiljaa tulemaan ja katoin tästä iänikuisen vanhasta iPadistakin, että miten tässä oli näitä tämmöisiä käyttöaputoimintoja, että millä mä saan sen paremmin toimimaan sitten ja näen varmasti siitä lukea hyvin. Mutta rakenne tulee olemaan tosiaan semmoinen niin kuin tähän sarjaan pohjautuva ja aiheena on tosiaan ihmeellinen neuvonantaja ja se mistä tämä tulee on tosiaan Jesajan kirjasta. Ja ihan tähän alkuun otetaan pieni lyhyt rukous, ei niinkään ehkä
niin kuin yleisesti, mutta ehkä sen puolesta, että se olisi enemmänkin tosiaan Jumala, joka puhuu teille, enkä minä. Ja sitä haluan tässä vielä lyhyen rukouksen muodossa näin alkuun tehdä. Kiitos rakas Jeesus siitä, rakas Isä, että olet tässä meidän kanssa. Ja rukoilen, että jokainen sana, joka tulee Isä sulta, painuisi ja syöpyisi meidän mieleen, mutta jokainen sana, joka taas ei tule sulta ja eikä linjassa Jeesus sinun sanasi kanssa, niin se unohtukoon ja jääköön meiltä pois. Jes, aamen. Tervetuloa minun puolesta myöskin tänne Suhelle ja erityisesti niille, jotka on ekaa kertaa täällä. Mä en ole tosiaan ihan ekaa kertaa tänään Suhella ja olen varmaan joskus muutaman sanan tässä edessä sanonut, mutta en ole koskaan puhetta pitänyt tässä edessä. Jonkinlaisia puheita on tullut pidettyä kyllä elämän aikana useampia. Useampia on se sitten ollut pienryhmässä tai töissä esitelmöinyt aiheesta kuin aiheesta. Ja ehkä yksi ongelma on se, että ei välttämättä osaa lopettaa sitä puhumista. Ja välillä se, mitä suusta tulee, ei välttämättä aina sitä loppuun asti mietittyä tavaraa. Eli arvostan kovasti niitä, jotka puhuu vähän, mutta asiaa. Koitetaan tänään pyrkiä myöskin siihen, että puhuttaisiin pääasiassa asiaa. Ja ehkä lyhyt semmoinen esittely itsestäni, niin varmaan Suhelle ensimmäisiä kertoja tullut joskus vuonna, mitäs mä uskaltaisin sanoa, olisikohan 2005, 2006, jossain siellä hujakoilla. Joka tapauksessa, niin kuin, kiitoksia Huon, joka tapauksessa niin kuin sillai varmaan enempi Suhen toimintaan tuli mukaan joskus ennen armeijapalvelusta, joka oli 2006 vuonna. Se vuosi jäi hyvin mieleen, koska setäni menehtyy silloin traagisesti. Ja se on semmoinen jonkinlainen niin kuin merkki itselle, josta niin kuin vähän ehkä sitten hahmottaa tätä aikaa, mitä Suhessa on tullut sitten vietettyä. Ja niin kuin tuossa Huon jo mainitsikin, niin tuossa Kitsissä nykyään mukana. Pienryhmää meillä myöskin edelleen vedetään vaimon kanssa, joskus on ollut sitten miesten ryhmiä vetämässä. Ja kiitos ja anteeksi niille, jotka ovat joutuneet puhettani kuuntelemaan niissä yhteyksissä. Mutta ehkä semmoinen viime vuosina, mitä on oppinut ehkä vähän paremmin tekemään, on myös se, että aika sillai, niin kuin sanonut kaikkeen kyllä helposti ja lähtenyt kaikkeen mukaan, mutta on oppinut vähän ehkä rajoittamaan sitä aikaa, mitä käytän mihinkin ja valitsemaan tarkemmin, minkä aikani käytän. Mutta näin. Ehkä se riittää tästä esittelystä, kuka olen. Mainittakoon nyt vielä, että yhden vaimon mies ja 4 lasta, jotka meni vissiin tuonne ylös tilaisuuteen, lähtee tänne enemmän tai vähemmän vapaaehtoisesti mukaan meidän kanssamme. Se on itse asiassa iso kyllä kiitosaihe, että ovat nykyään aika vapaaehtoisesti tänne tulleet, sekään ei ole itsestäänselvyys. Ja Jesajan kirjasta haluaisin kääntää teidät lukuun 9, tai kääntää kanssanne kirjaa lukuun 9, ja sieltä haluaisin, että lukisimme seuraavaa jaetta, eli jaetta 5, ja jotta oltaisiin kontekstissa, niin tässä Jesaja siis ennustaa ymmärtääkseni Jeesuksen tulemusta. Ja en pysty sanomaan ihan 100 varmasti, mutta noin 600 vuotta ilmeisesti ennen Jeesuksen syntymää on tämä Jesajan teksti lausuttu tai kirjoitettu. Ja siellä sanotaan siis näin. Se lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu. Hänen harteillaan on herruus ja hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja. Väkevä Jumala, iankaikkinen Isä, rauhan ruhtinas. Ja tämä on nyt se niin kuin pohja, mistä tämä itselle nousi mieleen tämä aihe tälle päivälle, eli kuka Jeesus on. Ja mietin, että mitä se nyt sitten niin kuin mulle kaikkein eniten ehkä elämän aikana on ollut. Ja mulle tuli sitten mieleen niin kuin sellaiset sanat kuin viisaus ja vanhurskaus. Ja sitten tuli mieleen, että hei, eikö Raamatussa sanottu niin kuin ihmeellinen neuvonantaja? Missähän se sanottiin tämmöinen paikka? Ja täältä Jesajan kirjastahan se tosiaan sitten löytyy. Ja tässä kohtaa voidaan ottaa kuva, jos mulla on vähän tämmöinen niin kuin neuvonantajaan liittyvä tekstikuva. Ja siinä on erilaisia neuvonantajia.
Ja näin on niin oikeastaan sillä tavalla sanottu, että nämä olisi mitenkään huonoja, että mä en halua laittaa niitä mihinkään paremmuusjärjestykseen, että mikä on tavallaan hyvä neuvonantaja tässä, vaan enemmän niin kuin peilata siihen, että onko Jeesus meidän ihmeellinen neuvonantaja. Ja se on tavallaan se kysymys, jonka mä haluan jättää teidän mieliin tässä kohtaa, tai yksi niistä kysymyksistä tänään, ja tästä käsin puhutaan. Ja niin kuin voitte nähdä tuossa, jos vaikka lukee siitä muutama, siellä on vaikka poliisia, siivoja, opettaja, kokkia, fysiikkavalmentaja, eli tavallaan alansa ammattilaisia. Jos mulla on joku terveyshuoli, niin saatan kysyä Googlelta ensin, että mikähän tässä saattaisi olla kyseessä, mutta ehkä viisaampaa voisi olla kysyä lääkäriltä, että mikähän tässä voisi olla kyseessä. Ja sitten sielläkin on monenlaisia niin kuin spesialisoituneita ammattilaisia niin kuin siihen jonkin tiettyyn sitten lääketieteen osa-alueeseen. Ja ne on erittäin hyviä neuvonantajia varmasti siinä mitä on, mutta turhan usein ainakin itsellä menee näin, että kun olisi tavallaan tästä tämmöisestä hengellisestä ja kristillisestä niin kuin näkö- tai katsontokannasta katsoen, niin kysynkö mä ensin Jeesukselta tai Jumalalta neuvoa, että mitä sä haluaisit, että mä teen tässä tilanteessa? Mulla on tämmöinen vaikea tilanne, mitä mun pitäisi tehdä? Ja haluaisin rohkaista niin kuin enemmän kysymään sitä. Nyt tarkoituksella listasin tähän myöskin neuvonantajina ehkä semmoisia, joita pidän niin kuin positiivisina neuvonantajina. Meidän neuvonantajia voi myös olla huonoja neuvonantajia, semmoisia, jotka opettaa pahoille tai huonoille teille, mutta siihen en halua nyt tänään tässä keskittyä. Mutta tavallaan omasta elämästä tässä yhteydessä vähän semmoista lyhyttä todistusta, että aina jotenkin semmoinen niin kuin viisaus ja tavallaan tieto mitä se uskoon liittyy, niin se on ollut jotenkin itselle tosi keskeistä ja monesti isä on aina sanonut mulle, että no meillähän niin kristityillä tämä töissä oleminen on helppoa, että jos on vaikea ongelma, niin Raamattu on sanonut, että kysytte vaan lisää viisautta. Ja no, ei ehkä ole ihan niin ruususta se elämä aina, että vaikka sitä viisautta kysyy, niin se ei tee tilanteesta yhtään se helpompaa. Ja näin poispäin, mutta se on mulle niin kuin paljon jäänyt mieleen ja se on semmoisia ehkä kestoaiheita. Ja tähän yksi semmoinen vahva teema, mikä liittyy vähän niin kuin todistuksena on niin kuin ajankäyttö. Varmaan kellään muulla ei ole mitään ajankäytön haasteita koskaan ollut elämässä. Että kaikki sen suhteen mennyt hyvin, mutta itsellä tämä on semmoinen niin kuin, tavallaan kestokysymys, mitä mietin, että mihin mä käytän aikani, miten ja kuinka paljon. Ja paljon on ollut itsellä niin kuin haasteet sen, että tämmöisiä niin kuin aika perinteisiä, että nykyään varsinkin, että käytän liikaa aikaa siinä puhelimella ja selaa uutisia tai jotain somepostauksia, kun sen ajan voisi käyttää varmasti paljon paremmin. Toinen ehkä itsellä tendenssi niin jäädä koukkuun johonkin, vaikka jos joku hyvä sarja tai joku vastaava, ja sitten se on pakko katsoa kerralla läpi. Ei välttämättä myöskään se viisaan ajankäyttö. Mutta siinä on myöskin ollut, eli paljon siis parannusta saa tehdä tällä saralla, mutta on ollut myös paljon semmoisia niin kuin asioita, jos mä oon kokenut, että Jumala myöskin niin kuin neuvoo ja rohkaisee tekemään niin kuin toisin asioita. Et muun muassa olen poistanut kaikki some-sovellukset kännykästä, niin Jumala taisi tosin puhua siitä ehkä 3 vuotta ennen kuin tein sen. Mutta tässä ehkä se esimerkki siitä, että aina ei oltu ihan niin kuuliaisia kuin voisi olla. Ja sen mä haluaisin ehkä jättää muutenkin, että tästä teidän edessänne seisoo keskeneräinen Jeesuksen seuraaja, joka seuraa Jeesusta välillä paremmin ja välillä vähän huonommin. Ja mä uskon, että moni voi siihen samaistua. Elämä ei ole aina niin ruususta kuin me haluttaisiin tai niin helppoa kuin me haluttaisiin. Olisi kiva, kun kaikki menee niin kuin mä aina haluaisin. Ja siinä on myös se semmoinen minäkeskeisyys, mikä itseäkin on niin kuin paljon vaivannut. Yksi ehkä semmoinen toinen asia, mikä tähän liittyy, on niin kuin uskosta puhuminen, mistä tässä puhun. Se on ollut jotenkin semmoinen itselle monesti vähän niin kuin hankala asia ja se semmoinen niin kuin ihmispelko tai mitä nuo muut musta ajattelee. Tämä tämmöinen perussuomalainen niin kuin vanha vitsikin, jossa sitten oli useampi eri maalainen, jotka norsua tosi arvioi ja suomalainenhan mietti sitten, että mitähän tuo norsu minusta ajattelee. Varmaan tosi keskeinen kysymys tietysti, että mitä se norsu minusta ajatteli, mutta se kertoo ehkä jotain suomalaisuudesta tai sitten ei, ainakin se kertoo jotain minusta. Ja jos mennään sitten tosiaan vähän eteenpäin, niin mä oon jakanut tämän
puheen tai saarnan loppuosuuden tämmöisiin niin kuin neuvoihin, joita mä käyn tässä läpi. Ja niitä on yhteensä 6 kappaletta. Ja ensimmäinen neuvo liittyy rukoukseen. Siihen mulla on tässä tämmöinen pieni teemakuva lähinnä auttamaan niin kuin rakenteen kanssa tässä, tiedetään, että mistä kulloinkin puhutaan. Ja opetuslapset kysyi Jeesukselta niin kuin muutamassa kohtaa, että miten meidän pitäisi rukoilla. Tämä oli ehkä sille vähän jännä kysymys, että ne oli toki rukoillut jo aikaisemmin ja niin kuin monessakin yhteydessä, mutta tässä yhteydessä näitä on muutama eri, eli puhutaan, mistä tänään laulettiinkin tuossa alussa, eli Isä meidän rukouksesta. Ja Jeesus antoi se vähän ehkä erimuotoisena ensin Matteuksen evankeliumissa ja sen jälkeen Luukkaan evankeliumissa. Ja oli pakko käydä selvittää, itselle oli uusi asia, että ne muodot, mitä siitä useimmiten käytetään, niin ei ole ihan niin kuin eksaktia sen alkuperäisen kielen kanssa. Ja jossain mun mielestä se oli aika sellainen, niin kuin, tuntui aika itse asiassa intiimiltä ja jotenkin paljon niin kuin henkilökohtaisemmalta. Sillä tavalla ikään kuin puhuttaisiin oikeasti vähän niin kuin vieressä istuvalla ihmiselle, kun siinä sanottiin suoraan vaan tälle, että Isä, ja sen jälkeen tuli tulkoon valtakuntasi. Se kuulosti jotenkin hirveän niin kuin henkilökohtaisesti. Tavallaan mä luulen, että Jumala haluaisi meidän myöskin ajatteleva vähemmän sellainen, niin kuin, se ehkä se nykyinen muoto, se on ehkä hiukan semmoinen seremoniallisempi ja semmoinen liturginen, mutta Jumala ehkä haluaisi meidän niin kuin näkevän hänet enemmän sellaisena, vaikka hän on totta kai niin kuin maailmankaikkeuden valtias ja näin poispäin ja suuri, mutta hän on myös samalla se, joka haluaisi istua meidän vieressä tässä, olla niin kuin lähestyttävä ja tavallaan, niin kuin, mitä se sanoisi, niin kuin, tavallaan niin kuin, tällainen ruohonjuuritasolle tuleva, että me ei tarvitse tavallaan niin kuin pelätä tai jotenkin kainostella sitä, että me tullaan hänen eteensä tai viereensä, tai hän tulee meidän viereen, miten se sitten haluakin nähdä. Mutta Matteuksen evankeliumista tosiaan siellä ne paikat, joista puhutaan, niin tässä puhutaan 6. luvusta ja se oli 9-13. Ja tässä tosiaan nyt on se Isä meidän rukous ja voitte sen lukea siinä läpi. En ota sitä nyt kokonaisuudessaan tässä enkä lue sitä läpi niin kuin ajan säästämiseksi. Mutta siihen liittyy niin kuin muutama muukin asia, sit, kun mennään tästä tosiaan eteenpäin. Ja voitte katsoa tätä rukousta vielä hetken, kun se on tässä nyt screenillä teille näkyvissä, ja miettiä, että mitä semmoisia tavallaan perustarpeita on, mitä Jumala tässä niin kuin esitti, että mihinkä tavallaan, koska siis rukoushan ei ole, niin kuin, se on keskustelua Jumalan kanssa. Ja tavallaan siinä niin kuin, uskon itse näin, eli tämä on nyt vähän niin kuin tulkintaa siitä, että Jeesus halusi asettaa tavallaan sen, mikä se rukouksen niin kuin tarkoitus on. Että se ei, koska tässä on puhuttu tätä ennen sitten tulee tuossa kohta muutama muu raamatun kohta, just tavallaan siitä, että mitä se rukous ei kuuluisi olla. Se ei ole niin kuin sitä, että mä esitän olevani hurskas tai jotenkin parempi kuin muut, ja muiden tulisi nähdä, kuinka minä rukoilen tai muuta. Joten Jeesus halusi kiinnittää huomiota sitten siihen, että ollaan vähän niin kuin toisessa näkökulmassa. Ja voi tosiaan vaihtaa siihen seuraamaan raamatun kohtaan, mikä siinä äsken vilahtikin. Eli Matteuksen 6. Ja 6. Täällä tosiaan sanotaan näin, että mutta kun sinä rukoilet, mene kammioasi, sulje ovisi ja rukoile isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka salassa näkee, palkitsee sinut. Eli siinä on ehkä vähän semmoinen käänteisesti semmoinen ajatus, että se, joka tässä lavalla rukoilee ja tavallaan tekee sen semmoisesta niin kuin näytön halusta, niin on palkkionsa saanut, eli sen ihmisten huomioon. Mutta Jumalahan niin kuin rukouksen asettanut meille työkaluksi tai välineeksi niin kuin keskustelulle. Ja vielä muutama ajatus tästä ja sitten mennään eteenpäin. Ja tässä oli tuo 6 ja 6 ja seuraava jää 7 jatkaa näin. Ja kun rukoilette, niin älkää tyhjiä hokeko, niin kuin pakanat, jotka luulevat, että heitä heidän monisanaisuutensa tähden kuullaan. Ehkä Isä meidän rukous oli osittain sitten myöskin tätä. Se on hyvin lyhyt ja tiivis rukous.
Ja tästä niin kuin semmoinen johtava ajatus itselle tulee mieleen, mikä aika pitkälti myöskin Raamatun jakeena on, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, niin teille kaikki muukin tämä annetaan se muu. Nyt on sitten niin nämä, se jokapäiväinen leipä ja vaatteet ja näin. Ja siinä nyt melkein niitä perustarpeet onkin täytetty jo. Ja se tosiaan Matteuksen 6:31 sanoi tälleen tuossa noin, mikä tuossa nyt 3:2 ja 3:3 sitä edeltävät tosiaan, niin se 3:1 sanoi, että älkää murehtiko mitä söisitte, joisitte tai pukisitte päällenne. Että taivaallinen Isä kyllä tietää, mitä me tarvitaan. Ja tähän on ainakin itsestä monesti todella vaikea luottaa siihen, että jotenkin niin kuin, että sitä ajattelee, että kyllä mä nyt niin kuin itse jotenkin tiedä sen paremmin, tai niin kuin, sitä alkaa vähän epäilee ehkä, että niin kuin, tietääköhän se Jeesus nyt oikeasti. Ja niin kuin monenlaisia ajatuksia, vaikka sitten sä niin kuin, ajattelisitkin, että joo, että kyllä mä tiedän, että kyllähän se Jumala tietää, mitä mä haluan, mutta kyllä mä kuitenkin ehkä haluaisin, vaikka ei ole oma esimerkki, mutta ehkä mä haluaisin nyt, niin kuin vaikka, jos nyt punainen auto kuitenkin olisi, ei musta. Tai joku niin kuin muu vastaava, tavallaan niin kuin vähän silleen niin kuin haastaa sitä Jumalaa siinä, että sä nyt ehkä oikeasti tiedät, mikä se parasta mulle olisi. Haluan kuitenkin vähän niin kuin jollain tavalla kapinoida siinä sit Jumalaa vastaan. Mutta tästä neuvona siis on se, että katsotaan niin kuin Raamattuun ja Jeesukseen siinä, että kuinka meidän olisi hyvä rukoilla. Ei ole niin, että Isä meidän rukous olisi se ainoa oikea tapa rukoilla, mutta siinä on paljon myös semmoisia hyviä aineksia niin kuin rukoukseen siitä, että mihinkä se rukous on suunnattu ja tavallaan, että mitä varten meillä rukous on. Mutta jos tästä jatketaan sitten eteenpäin seuraavaan neuvon ihmeelliseltä neuvonantajaltamme. Ja tästä itse asiassa Dani tässä alussa jo sanoikin hyvin, että opetelkaa ajoissa nämä asiat. Ja itse asiassa itse tuntuu, että ei ole vieläkään kyllä oppinut oikein kunnolla niin kuin sitä sanaa ja rukousta niin kuin käyttämään. Ehkä toisaalta se on niin, että se on niin kuin elämänpituinen matka, että sä niin kuin kuljet tässä ja sulla on vaikeampia ja sitten helpompia hetkiä, tai sitten joskus välillä on vaikeampia, sitäkin vielä vaikeampia hetkiä. Mutta joka tapauksessa itsekin tämän niin sananluku ja rukous on paljon kantanut, mutta mä huomaan sen ehkä mitä mä oon oppinut, mä huomaan sen, kun mä en tee sitä. Mä huomaan sillä niin selkeitä vaikutuksia, mä huomaan sillä selkeitä niin kuin, luonnollisesti siihen niin uskoon liittyviä vaikutuksia, ja sen takia uskon että Jeesus ja muutkin opetukset ja opettajat Raamatussa rohkaisee siihen, että hei, tuokaa asiat Jumalan eteen, etsikää ensin häntä, ja jättäkää se turha huolehtiminen, murehtiminen siitä pois. No mutta neuvo sanan lukemisesta, sit, niin Jeesus nyt itse tietenkään ei voinut sanoa, että lukekaa Raamattu. Raamattu ei ollut olemassa siinä kohtaa, kun Jeesus oli täällä maan päällä. Jeesus puhui pyhistä kirjoituksista, ja saatatte ehkä muistaa, että evankeliumissa kerrotaan siitä, että Jeesus jo nuorena osasi niin kuin ne ulkoa ja hämmästytti synagogassa ihmisiä sillä tietotaidolla ja muuta. Ja jos Jeesus sanoo, että meidän tulisi olla hänen kaltaisiaan, niin voidaan ehkä siitä johtaa, että meidän olisi hyvä lukea sitten näitä pyhiä kirjoituksia. Ja sitten myöskin ihan Uudesta testamentista toki hänen sanaansa, eli sinne jollakin on niitä raamattuja, joissa on punaisella kirjoitettu, mitä Jeesus sanoi, ihan siis suoraan Jeesuksen sanoja. Ja haluan tosiaan, ihan tarkoituksella valitsin myöskin tuohon kuvaankin sana. Se onkin hieno taas suomen kielellä selittää näitä asioita, mutta the word sitten niin kuin englanniksi. Ja olisi voinut olla myös Raamattu, mutta koska Raamattu on kokoelma kirjoja, niin nämä jotenkin tämän tavallaan sana niin kuin sanan parempana. Ja Johanneksen evankeliumissa, joka oli seuraava Raamatun kohta tässä, niin alkaa näillä tutuilla sanoilla, että alussa oli sana. Ja sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala.
Ja tästä kun jatketaan tosiaan eteenpäin, niin voidaan niin kuin nähdä, että tämä Johanneksen kirjan alku vetää jonkinlaisen yhtäläisyysmerkin sille, että mitä sana ja Jeesus on. Eli tavallaan sanoo jollain tavalla, että Jeesus on yhtä kuin tämä sana. Ja tuostahan se jatkuu sitten, että kaikki on syntynyt hänen kauttaan. Ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Hänessä oli elämä, ja elämä oli ihmisen valo. Ja sitten se jatkuu vielä siitä itse asiassa yhdellä jakeella tuosta valosta. Ja pimeys ei ole saanut valoa valtaansa, mutta mä vielä nappaan se tuohon itselleni, niin katsotaan se 5. jae siitä. Eli se sanoo näin, että valo loistaa pimeydessä, eikä pimeys ole saanut sitä valtaansa. Ja siitä sitten seuraa tosiaan intro Johannekseen, mutta ei mennä siihen nyt. No mitä muuta voitaisiin tosiaan sanoa, ja Paavalihan kehottaa meitä sitten ensimmäisessä Timoteuksen kirjeessä. Seuraava raamatun kohta, 1. Timoteuskirje 4 ja 13. Sanoo näin, että pidä huolta lukemisesta, kehottamisesta ja opettamisesta, kunnes minä tulen. Ehkä hiukan kontekstista on erotettu siinä, mutta tässä tämä ohje, ehkä syytä sanoa tässä, että ohje on luonnollisestikin esitetty Timoteukselle, että kuinka hänen olisi hyvä toimia, mutta näkisin, että tämä on myös hyvä ohje meille. Siinä on monta muutakin hyvää ohjetta tuossa, ja rohkaisenkin niin kuin yleisesti vähän sellainen niin kuin vastaan sitä, että siteerataan Raamattua lukujen perusteella tai jakeiden perusteella, että enempi sitä, että Raamatun jossain kirjassa sanottiin näin, ja kehotan, että menette lukemaan sen ja katsotte, että päädyttekö itse samaan lopputulokseen kuin mitä tässä esimerkiksi puhun. Se on aina hyvä tapa varmentaa se asia, mikä täältä lausutaan. Me ollaan erehtyväisiä ja sen takia meille on annettu se Jumalan sana, jotta me siitä sitten katsottaisiin, että kuinka asiat menee. Mutta se tästä sanan lukemisesta, ja sitten voidaan siirtyä seuraavaan asiaan, ja tässä mennään vähän enemmän jo henkilökohtaisemmalle tasolle. Ja neuvo rakkaudesta, tai enemmänkin käsky. Jokainen meistä on varmaan kuullut rakkauden kaksoiskäskyn. Ja Jeesus opetti tästä opetuslapsilleen, ja se on semmoinen niin kuin suuri haaste meille jokapäiväiseen elämään. Ja se ei ole suinkaan aina helppoa, ja siinä on mun mielestä monia mielenkiintoisia näkökulmia ja tavallaan asioita, mitä tähän sisältyy. Jos luetaan se tässä Johanneksen evankeliumista, luvusta 13 ja 34. Ja voisi ottaa se tästä analogisena versiona esille. Ja siellä sanotaan näin. Tässä on siis uudesta käskystä puhutaan, ja uuden käskyn minä annan teille. Rakastakaa toisianne niin kuin minä olen rakastanut teitä. Rakastakaa tekin toisianne. Ja sitten oikeastaan tämä olisi ihan hyvä sanoa siihen vielä loppuun se seuraava jae, joka on jae 35. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsekseni, että teillä on keskinäinen rakkaus. Liittyy vähän myöhempään neuvoon, mutta tämä on aika iso haaste, ja sit usein sanotaan myöskin, että sanotaan niin kuin näin, että rakastakaa toisiaan niin kuin itseään. Sisältyy semmoinen itselle varsinkin semmoinen, että mietin, että rakastaanko me itseäni? Kuinka mä voin rakastaa toisia, jos mä rakastan ensin itseäni? Ja itselläkin on ollut monenlaisia hetkiä ja vaiheita elämässä, ja se itsensä rakastaminen ei ole aina ollut niin helppoa. Erityisesti joskus nuorempana, ja onpa ollut joitain semmoisia jaksoja, jolloin myöskin omat ajatukset oli hiukan itsetuhoisia, ja en niillä ajatuksilla onneksi mitään tehnyt silloin, kun niitä oli, mutta se on monesti haastavaa myöskin tämä puoli, että rakastakaa itseänne.
Ja lohdullista tässä on ehkä se, että Jumala rakasti ensin meitä. Ja mä uskon, että me voidaan ammentaa ja oppia siitä, millä tavalla hän rakastaa. Hän voi opettaa meitä rakastamaan myös meitä itseämme. Ja tässä oli niin kuin se osuus, mikä mulla tästä rakkaudesta oli sanottavana. Siitä voisi niin kuin paljonkin tietysti niin kuin sanoa ja näin, mutta seuraava kohta on tosiaan se tämmöisestä, tai neuvo on tavallaan tämmöisestä varustautumisesta. Tämä ei ole niin kuin suoraan tietenkään Jeesuksen jättämä ohje. Tässä puhutaan nyt sitten jo niin kuin opetuslapsien toiminnasta ja siitä kun Uutta testamenttia on kirjoitettu ja jokainen voi ehkä tunnistaa, että taisteluvarustus tulee sieltä Efesolaiskirjeestä. Ja tässä voitte kuvassa nähdä eräänlaisen taisteluvarustuksen. Välttämättä suosittele menemään sen kanssa kaupungille, mutta jos enempi otettaisiin semmoinen mielikuvaharjoitus siitä sitten, että minkälainen varustus se voisi olla. Ja tässä kohtaa voitaisiin tosiaan hypätä sinne Efesolaiskirjeen loppupuolelle luvusta 6. Korjaan, siinä ei onhan se tuossa, hyppäs kolossalaiskirjeeseen vähän taaksepäin, niin päästään Efesolaiskirjeeseen, eli luvussa 6 ollaan. Vähän ja lupasin itseäni epäilemään. Olihan se luku 6 siellä. Jes, mutta jakeesta 10 eteenpäin, niin tämän voisi nyt ihan lukea kokonaan läpi, vaikka se onkin meille tuttu. Ja lopuksi vahvistukaa Herrassa, hänen väkevässä voimassaan, pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, niin että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaiken suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä, pukeutuneina vanhurskauden haarniskaan, ja olkoon kenkinänne jaloissanne alttius rauhan evankeliumia kohtaan. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palvat nuolet. Ottakaa myös pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tässä vähän kun vedetään yhteen noita edellisiin, täällä tosiaan sanotaan justiinsa, että se hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tästä varustautumisesta, niin voisi ehkä sanoa, että tämä on semmoisia, miksi valitsin sen tähän, tämä on niin osittain tavallaan semmoisesta henkilökohtaisesta näkökulmasta katsottu nämä kaikki aiheet, mitkä on niin itselle ollut tavallaan aika tärkeitä koko sen uskon elämän ajan ja mitä on niin oppinut. Ja tämä oli yksi semmoinen asia, jonka opin uskokaa tai älkää, no eikä se nyt ei niin pitäisi esittää, mutta luterilaisessa kirkossa. Ja meillä oli siellä semmoinen kutsuttiin sitä hengellisen elämän kasvuryhmäksi. Hieno jargon nimi, mutta siellä opin tämmöisen asian, että meillä olisi hyvä varustautua siinä meidän elämässä uskovaisen elämässä erinäköisiin koitoksiin ja ne välineet, mitä siihen on, niin tämä Efesolaiskirje tarjoaisi niin kuin siihen hyvän tämmöisen viitekehyksen. Ja se on ehkä siitä kiva, että se on niin kuin kuva. Jotkut meistä on hyviä niin kuin oppimaan sillä tavalla, että näkee vain tekstiä ja muuta, mutta monelle varmaan semmoinen, niin kuin, että tuodaan joku vertauskuva tai vastaava, johon sitten liitetään ne asiat, niin auttaa muistamaan asioita. Ja uskon, että Jeesuskin huomioi tämän opetuksessaan, koska opetti usein vertauksin. On helpompi sisäistää joku asia, kun se liitetään johonkin käytännölliseen. Ja tässä niin kuin mun mielestä on niin kuin mielenkiintoista tässä Efesolaiskirjan kohdassa myöskin se, että kuinka tavallaan tai mitä nämä eri osat on. Eli tavallaan niin kuin pelastuksen kypärä, se niin kuin tavallaan suojaa meitä niin kuin ikään kuin pahoilta ajatuksilta ja sitten toisaalta niin kuin kilpi tavallaan niiltä hyökkäyksiltä tai iskuilta, mitkä tulee. Ja sitten kun meidän pitää käydä hyökkäykseen, niin sitten se on se sanan miekka, joka meille on annettu. Ja sitten evankeliumi, joka pitkälti on tätä lähetyskäskystä, että menkää ja tehkää, niin se on yllättäen jaloissa ne kengät, joilla ollaan menossa. Ja sitten
haarniska pitääkin luntata, että mikä se nyt taas olikaan tässä. Vanhurskauden haarniska, ja se on tavallaan, että me puettaisiin itsemme vanhurskauteen, tämmöistä terminologiaa käytetään tässä. Eli tästä haluaisin jättää teille sen että miettikää, että saisiko tämän silleen niin kuin jotenkin niin kuin itselle niin kuin kuvina mieleen, että muistaisi näissä. Ei tarvitsisi palatakaan Efesolaiskirjeeseen ollenkaan, vaan olisi nämä jotenkin mieleen joka aamu, kun nousee ylös. No sitten mennään seuraavaan. Tämä nyt loppua lähestytään, hyvin jaksatte vielä. Seuraava kohtaan ajattelin valita tähän tämmöisen vähän lempeämmän kuvan, että se sopii hyvin taisteluvarustuksen jälkeen. Eli seuraava niin otsikko ikään kuin uskovaiset, ehkä se voisi sanoa myöskin vaan toiset ihmiset. Eli ihmeellinen neuvonantaja Jeesus meille, mutta me voidaan olla myös toisillemme hyviä neuvonantajia tai huonojakin neuvonantajia. Ja tästä kohtaa haluaisinkin sanoa ehkä ensimmäisenä sen, että kaikki mitä täältä ja toisaalta mitä toisille me sanotaan, se on aina syyttä niin kuin koetella. Ja se mitä halusin tässä nyt, niin kuin, mihinkä halusin tässä nyt erityisesti viitata, on niin kuin armolahjoihin kanssa, eli tiedonsanoihin ja profetiaa ja vastaavaa. Ja nämä on semmoisia, joissa voidaan helposti mennä myöskin vikaan. Meillä omat ajatukset voi helposti sekoittua niihin ajatuksiin, mitä me koetaan saavan Jumalalta. Ja se on niin kuin semmoinen asia, jossa niin kuin aina pitää olla valmis ikään kuin kritiikille. Että jos mä sanon jollekin jonkun tiedonsanan tai koen saavani profetian, niin se on armollisuutta mua kohtaan, jos se toinen henkilö sanoo, että tämä nyt ei kuulostanut ihan siltä, että meni nappiin. Mutta meidän niin kuin nämä on tavallaan tosi vakavia asioita ja meidän pitää pystyä asettumaan arvosteltavaksi tämmöisissä tilanteissa. Ja se on niin kuin hurjan tärkeä juttu. Mutta sitten vähän siirrytään tämmöiseen toiseen vähän inhimillisempään näkökulmaan, niin voidaan katsoa Galatalaiskirjeeseen lukuun 6. Ja sieltä jakeet 1 ja 5. Tässä mukavasti tämän Efesolaiskirjeen lähellä, niin mäkin löydän ne kohtuullisessa ajassa. Ja 6. luku tosiaan sanoo näin ensimmäiset 5 jaetta. Että veljet, jos joku tavataan jostakin rikkomuksesta, ojentakaa te hengelliset häntä sävyisyyden hengessä, mutta ole varuillasi, että et sinäkin joutuisi kiusaukseen. Ja sitten mielestäni tärkeä kohta, eli emphasis added by me, kantakaa toistenne kuormia, niin täytätte Kristuksen lain. Jos joku luulee olevansa jotakin, vaikka ei ole mitään, hän pettää itsensä. Tutkikoon kukin omat tekonsa, sillä silloin hänellä on kerskumista vain siitä, mitä hän itse on, vertaamatta itseään toisiin. Sillä jokaisen on kannettava oma taakkansa. Sitten 5. jakeen kohdalla se, että what? Eikö hetki sitten sanottu, että kantakaa toistenne kuormia? Jokaisen täytyy kuitenkin sitten kantaa se oma taakkansa ilmeisesti. Tuntui sillä ristiriitaiselta tuossa. Mutta se tarkoittaa, tai voisi tarkoittaa ehkä enempi sitä, että kun jollain on surullinen mieli tai huono mieli tai vaikea tilanne, niin koitetaan samaistua siihen vaikeaseen tilanteeseen ja olla siinä vierellä. Voi olla silloin, että kovin iloisena esiintyminen ei välttämättä auta sitä kaveria, joka on niin kuin tosi syvissä vesissä. Ehkä se voisi tarkoittaa enemmän tämmöistä myötäelämistä. Ja useinhan me kannetaan toisiamme rukouksessa, tai ainakin sanotaan kantavamme. Se on usein, että joo, mä rukoilen tämän asian puolesta, ja sitten se saattaakin unohtua se koko asia. Mutta olisikin hienoa, kun me sanotaan näin, että me todella tehtäisiin niin. Se jääköön tästä yhdeksi semmoiseksi haasteeksi käytännössä meille. Eli kantakaa toistenne kuormia, niin täytätte Kristuksen lain. Oli vielä toinen kohta Jaakobin kirjeessä, jossa oli vähän tästä, miten me voidaan toimia toisille neuvonantajina tai kuuntelevana korvana. Tämä on ehkä se itselle semmoinen hyvä oppi, että välillä olisi ihan hyvä olla hiljaa, eikä sanoa yhtään mitään. Ja tässä kohtaa puhutaan Jaakobin kirjassa siitä, että tunnustakaa siis syntinne toisillenne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Vanhurskaan voivallinen rukous saa paljon aikaa. Tämmöinen, ja tämä on oikeastaan aika tärkeä kohta,
usein niin kuin aliarvioidaan tavallaan sitä, että me jaetaan toisillemme asioita, niin se tavallaan on vähän sitä kuorman jakamista. Me puolitetaan jossain määrin vähän niin kuin sitä taakkaa. Se on ikään kuin kerrottu se toiselle eteenpäin. Toki tässä on niin kuin ehkä se ongelma, että se vaatii meiltä hirveästi luottamusta, että me uskalletaan kertoa toisille meidän tavallaan syvimmistä asioista. Että usein ne meidän kamppailut ja muut on hyvin semmoisia henkilökohtaisia, ja me ei haluttaisi niin kuin saattaa ilmi muille, että me ollaan haavoittuvaisia. Ja tämmöisessä tilanteessa me väkisinkin ollaan haavoittuvaisia, joten ehkä tähän voi sanoa perään sen, että täytyy ehkä valita tarkasti se henkilö, kenen kanssa kuitenkin jakaa. Että täytyy pystyä luottaa häneen siihen, että hän pitää sen omana tietonaan, mitä te kahden kesken jaatte ja näin poispäin. Ja tänäänkin meillä on täällä rukouspalvelu, joten tähän on niin kuin mahdollisuus, että voi yhdessä jakaa sitä matkaa, mitä kuljetaan. No niin, nyt on mieltäkin virkistetty. Seuraava kohta olisi sitten täällä vähän loppupuolella, ja se on neuvo seurakunnalle, ja tämäkin on ehkä tarkemmin käsky kuin neuvo. Ja tämä on sitten niin kuin Jeesuksen itsensä meille jättämä. Ja toi lammaskuva on mun mielestä semmoinen, jossain määrin ehkä ajatellaan, että lampaat on niin kuin tyhmiä tai vähän yksinkertaisia ja muuta, mutta toisaalta on myös hurjan lempeitä ja sillä on jollain tavalla aika mukavia ja helposti lähestyttäviä eläimiä myöskin, jos olette lampaita joskus käynyt silittämässä tai tapaamassa. Ja on jotenkin hienoa ajatella, että tästä näkökulmasta, että Jeesus näkee meidät tämmöisinä lempeinä ja pörröisinä ihmisolentona, mitä ainakin jos itse oma elämäni ajattelen niitä virheitä ja vääriä valintoja, mitä on tehnyt, niin se ei ehkä näytä. Se näyttää enemmän sillä, että ollaan niin kuin se susi lampaan vaatteissa. Niin siinä mielessä tämä on hirveän lohdullinen kuva, että monesti verrataan seurakuntaa tai meitä uskovaisia niin kuin lampaisiin, jonka paimen sitten Jeesus on. Mutta se, mitä tässä kohtaa halusin vielä tuoda meille esille tästä ihmeellisen neuvonantajan teemasta, niin on lähetyskäsky. Ja se on varmaan myös tosiaan meille monelle aika tuttu, ja se on sieltä Matteuksen evankeliumin lopusta se sanonta. Ja halusin tuoda sen itse asiassa tässä myöskin osittain siksi, että tässä oli pari viikkoa sitten oli puhuttu tästä opetuslapseuttamisesta, ja koin tärkeäksi nostaa tämän asian vielä esille tässä yhteydessä myös. Ja opetuslapsillehan tässä myös siis puhutaan seuraavalla tavalla. Että ne 11 opetuslasta menivät Galileaan sille vuorelle, minne Jeesus oli käskenyt heidän mennä. Kun he näkivät hänet, he kumartuivat palvomaan häntä, mutta muutamat epäilivät. Jeesus tuli heidän luokseen ja sanoi heille, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman ajan loppuun saakka. Ja tästä toiveena viimeisestä lauseesta olisi myös se, että jotain, mitä olen tänään sanonut, olisi jotain semmoista, mihinkä Jeesus tässä viittaa. Että olen jotain jakanut siitä, mitä Jeesus pyysi meitä pitämään. Ja ehkä tärkeimpänä tietysti tuossa lopussa se, että kuka seisoo meidän rinnalla ja vierellä ajan loppuun saakka. Jeesus itse, ihmeellinen neuvonantaja. Kun lähestytään tätä puheen tai saarnan loppupuolta, niin bändikin voi ruveta asettumaan aloilleen ja vielä tässä yhteenvetoa vähän tästä, mitä läpi käytiin. Ja meillä oli siis 6 tämmöistä aluetta, ei ole self-help-opetus, vaikka tässä onkin 6 kohtaa tai jotain muuta vastaavaa, mutta 6 eri osa-aluetta tässä käsiteltiin ja aloitettiin rukouksesta, sanan lukemisesta, siirryttiin siitä sitten sanan lukemiseen. Sanan lukemisen jälkeen mentiin sitten eteenpäin tähän keskinäiseen rakkauteen ja siihen, kuka meitä ensin rakasti, ja Jeesuksen rakkauden kaksoiskäskyyn.
Ja sitten meillä oli tämä varustus, eli tämä hengen tavallaan tämmöinen sotavarustus. Ollaan kuitenkin lempeitä käyttämään sitä, ei ajatella sitä ehkä niin sotaisena välttämättä. Ja sitten oli tämä niin uskovaiset, eli me muut ihmiset, me voidaan toimia sille vieruskaverille suurena apuna. Voidaan myös toki sanoillamme satuttaa ja näin poispäin, ja sen takia on tärkeää muistaa se Isä meidän rukouksen anteeksianto-osuus, jossa myös velasta puhutaan toisessa kohtaa, mutta joka tapauksessa keskinäisestä rakkaudesta kumpuaa myös se, että pyydetään anteeksi ja ollaan toinen toisillemme ihmisiä. Ja viimeinen kohta oli tosiaan seurakunta, koska me ollaan jokainen jäseniä siinä niin me voidaan omistaa itsellemme tämä Jeesuksen viimeinen neuvo, jonka hän jätti. Ja se voisi ehkä sanoakin, että se oli jollain tavalla viimeinen neuvo, minkä Jeesus ikään kuin tänne maan päälle jätti. En itse asiassa itse osaa tässä tarkkaan tehdä sitä, että miten tämä lähetyskäsky annettiin. Galilean vuoret tässä puhutaan, mutta miten se tarkalleen ottaen meni, niin siitä en ihan tarkkaan osaa sanoa, että en mene siihen. Mutta tähän loppuun niin haluaisin tietysti lyhyesti rukoillaan, ja niitä, joille Jeesus ei vielä ole ihmeellinen neuvonantaja, niin kovasti rohkaisisin kokeilemaan, että voisiko hän olla se sun ihmeellinen neuvonantaja. Ja tässä vaiheessa, jos oli vähän niin kuin lentokapteeni, niin kiitän matkasta ja matka sujui hyvin ja ei ollut hirveästi turbulenssia ja kaikki pysyi penkeillä ja kukaan ei lentänyt kattoon, niin kaikki hyvin. Kiitos siitä. Mutta rukoillaan tähän loppuun yhdessä ja sen jälkeen voidaan antaa näille armoitetuille palvelijoille tässä takana stage. Kiitos rakas Jeesus siitä, että olet meidän ihmeellinen neuvonantaja. Kiitos siitä, että sä et hylkää meitä meidän vaikeuksien keskellä. Sä oot se armollinen Herra, joka sieltä vaikeuksien keskelläkin katsoo meitä lempeästi ja auttaa meidät yli niissä vaikeissa tilanteissa. Auta meitä Jeesus tunnustamaan meidän synnit sinulle ja olemaan myös tilivelvollisia toinen toisillemme, jotta me pysyttäisiin Jeesus sillä tiellä, jota meille viitoitat. Kiitos Jeesus, että sinä olet se, kuka sinä olet. Isä. Kiitos siitä, että sä voit olla meidän taivaallinen Isä. Anna meidän tunteessa sinun rakkaus ja huolenpito niinä päivinä, kun ei yhtään huvittaisi avata Raamattua tai lausua rukousta sinun puoleesi. Ja niinä päivinä, kun me epäillään sitä, että mistä tässä kaikessa maailmassa on kyse, oletko sinä olemassa, niin kanna sinä Jeesus meitä, niin kuin siinä vertauksessa, jossa hiekalla jäljet jossain kohtaa vaihtuvat yhteen, koska sinä Jeesus kannoit meitä sen vaikeimman ylitse. Kiitos Jeesus siitä, että sinä kannat nyt aina ja kaikisesti. Aamen. Kiitos. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions or powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, and the creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever.
stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear the people sing, holy to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. Kiitos Toni, kun jaoit meille. Tämä biisi just puhuu Jumalan pyhyydestä. Hän on pyhä ja yksi tapa, miten me voidaan ymmärtää pyhyys, on se, että hän on täydellinen. Äsken kun puhuit, Jumala nosti yksi ajatus mieleeni ja se on se, että joskus meillä on varakuva Jumalan neuvon antaminen tyylistä. Osa teistä voi ajatella, että se on semmoinen syytäjä, että ajattelee kuinka sä oot elänyt ja voi olla, että sä oot täällä ja et edes halua tulla lähelle, koska pelkäät, että Jumala torjuu sua. Että hän oli semmoinen neuvonantaja, joka tulee vaan sanomaan sulle, huonosti oot tehnyt, olisi pitänyt tehdä tää. Mutta Jeesus ei ole semmoinen. Jeesus on semmoinen, joka ottaa sut vastaan semmoisena kuin oot. Semmoisessa tilanteessa, missä oot. Ja hän sanoo sulle, hei, kyllä me tästä. Joten mä haluan vaan rohkaista sua, jos sä oot tänään täällä ja koet, että sä oot neuvottoon, että vitsi mä en tiedä mitä pitäisi tehdä. Jeesus on lähellä ja hän haluaa auttaa sua eteenpäin. Hän haluaa auttaa jokainen meistä eteenpäin. Ja sitten se, mitä sä sanoit, rukous ja sana, siinä on tosi paljon, minkä kautta Jumala puhuu meille. Mutta vaan haluan rohkaista jokainen meistä etsimään hänen neuvoa. Ja ihana, että yhdessä saamme kasvaa siinä. Jos sä et ole koskaan ollut hänen lähellä, tänään on mahdollisuus tulla lähelle. Jeesus sanoi, että mä oon tullut, jotta teillä olisi elämä. Ja hän on tullut lähelle. Hän on tullut lähelle ja siksi tänään me olen täällä julistamassa sen, että hei, hän on saatavilla. Hänen neuvon on saatavilla meille tänään. Joten jos sä haluat vielä puhua jonkun kanssa, jos sä haluat vielä, että sinun kanssa rukoillaan, tuu tilaisuuden jälkeen, sitä tarvitaan. Mutta älä pelkä, Jumala ei ole sua vastaan, Jumala on sun puolella. Hän on meidän ihmeellinen neuvonantaja. Ensi viikolla sitten jatketaan vielä jatketaan täällä. Ja kiitos Toni, halusin vaan sanoa, eikö se ole upea, kun seurakuntalaisia jakaa meille. Annetaan vielä hänelle. Jatketaan siinä. Hän luo uuden maan, hän luo uuden taivaan, jossa ei menneitä muistella. Siellä ei murhetta enää tunneta. Kaikki entinen poissa on.
Kiitos Toni, kiitos bändi. Eikö anneta vielä aplodit meidän Jumalalle? Mahtava Jumala. Ai että. Tosiaan tämän tilaisuuden jälkeen, kuten Juan hyvin sanoikin jo, niin tuolla käteni osoittamassa suunnassa on ihmisiä, jotka haluaa rukoilla sun puolesta. He on tullut tänne sitä varten, että he voi rukoilla luottamuksella sun puolesta tänään, jos sä vaan haluat. Joten lämmin suositus, kannattaa mennä sinne tilaisuuden jälkeen. Me muut voidaan jäädä tänne
alas hengaileen. Kahvia ei varsinaisesti nyt vissiin ole, mutta tänne voi jäädä hengailemaan. Jos sä oot tullut yksin tänään tänne seurakuntaan tai et muuten tunne porukkaa, niin mä ja vaimoni Ammi jäädään tänne eteen joksikin aikaa, niin saat tulla juttelemaan jommallekummalle meistä. Saat tutustua uusiin ihmisiin. Hei, mahtavaa. Eiköhän rukoilla vielä tähän loppuun. Kiitos Isä tästä sunnuntaista. Kiitos siitä sanasta, mitä me ollaan tänään saatu kuulla. Auta sen, että se menisi meidän sydämeen ja menisi meidän arkeen ja käytäntöön. Kiitos, että sä oot ihmeellinen neuvoantaja. Auta, että me voidaan arjessa muistaa, että sä oot se, jonka luo me mennään, kun me tarvitaan neuvoa ensisijaisesti. Sä oot ihmeellinen neuvonantaja. Siunaa tää meidän tuleva viikko. Ja koko seurakunta sanoi, aamen.